l'Italia che non si spaventa. Festa che lo si può fare l'estima che è. Ciao. Kuiston kampanjointi sujunnut. No ihan hyvin on mennyt tässä. Jumpan nurkalo on nyt pyörinyt pitemmän aikaa ja kiinnostus on kyllä riittänyt ihan kivasti. Aika hyvä nyt, että laitettiin myöhemmäksi kuukauden verran näitä vaaleja. Ne on tosiaan paljon paremmat kelit kyllä kampanjoilla. Kuinkas tästä eteenpäin? No ei luottavaisin mielen, että ihan mennään päätyy saakka. Ja, flyerit käy aika hyvin kaupaksi. Ja melko luottavaisin mielin, että painetaan loppuun saakka. Ja hienosti menee. Ei. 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 Ei.